Heippa, mä oon Maria, mä oon 28-vuotias, mä asun täällä Seinäjoella. Mä oon saanut tulla uskoon 2012 marraskuussa ja mä oon saanut syntyä uskovaiseen kotiin, mutta mulle ei siltikään uskon asiat oo ollut mitenkään itsestäänselviä ja mä oon paljon epäillyt sitä, että onko Jumalaa olemassa. Mun isä ja äiti oli nuoria vanhempia ja meillä oli oma yritys Mattokutomo silloin siellä mun lapsuuden kodissa ja mulla on 2 pikkuveliä ja aika paljon mä muistan sieltä varhaislapsuudesta niin kuin tosi paljon hyvää sellaista. Me käytiin paljon seurakunnassa ja muistan, että mä oon käynyt varmaan joka ikisellä lastenleirillä. Ja siis jotenkin se mun varhaislapsuus oli niin kuin tosi sellaista turvallista ja ihanaa. Ja no sitten tapahtui jotain. Mä oon ollut noin 90-vuotias ja meidän se firma meni konkurssiin ja isä ja äiti jotenkin sitten väsähti siihen jotenkin sellaiseen, mitä ne on itse sanonut, niin sellaiseen suorittamiseen ja tavallaan kaikkeen sellaiseen niin kuin paineeseen, mitä se elämä silloin oli. Sitten tosiaan niin isä ja äiti alkaisi juoda ja mä muistan, että se oli alkuun sillä lailla, että ne joi niin kuin tosi niin kuin vähän, mutta jotenkin se niin kuin enemmän ja enemmän alkaisi niin kuin tulla siihen meidän perhe-elämään se viina. Ja isä-äiti oikeastaan joi niinku pelkästään viikonloppuisin, mutta mä muistan, että oikeastaan 2-3 vuotta siitä niin oli ihan täyttä helvettiä siellä meidän elämässä. Että isä ja äiti tosiaan kun ne joi, niin ne tappeli ja nähtiin paljon sellaista perheväkivaltaa ja kaikkea sellaista, mitä todellakaan lapsen ei kuuluisi nähdä. Ja mä oikeastaan muistan, että varmaan sen seurauksena jotenkin mulle kasvoi semmonen niinku rooli elämässä, että mä tosiaan pidin huolta niistä mun pikkusisaruksista tai niistä 2 pikkuveljestä. Jotenkin mä aloin kaas itekin niinku tosi pienenä lapsena ja niinku tosi nuorena niinku masentumaan. Että se oli jotenkin sellaista, että jotenkin se mitä sillä perheessä tapahtui, niin se vaikutti niinku muhun tosi paljon. Jossain kohtaa kuitenkin sosiaalityöntekijät puuttu siihen tilanteeseen ja sanoi, että lapset otetaan nyt niinku huostaan kotoa, että ei ole mitään tehtävissä. Ja mä muistan, että ennen sitä ne kyllä kävi meillä ja yritti auttaa sitä tilannetta, mutta ei mikään auttanut siihen tilanteeseen. Ja no mun onnekseni ja mun pikkuveli onnekseni me päästiin sitten 9 muuttamaan niinku mun isän vanhemmille, että me muutettiin sitten 9 mummolaan. Ja se on varmaan ollut semmoinen meidän pelastus sitten siihen hetkeen. Mun tosiaan molemmat mummolat oli siinä tosi lähellä meidän lapsuuden kotia. Ja muistan, että molemmat mummot ja papat on kyllä auttanut niin kuin tosi paljon meitä silloin, kun me ollaan oltu pieniä. Ollaan tosi paljon vietetty heidän kanssa aikaa. Ja asuttiin kuitenkin se 1 kesä sitten siellä mummolassa. Ja sitten tosiaan isä ja äiti erosi sitten siinä. Ja minä ja mun toinen pikkuveli saatiin sitten muuttaa takas äidin luokse ja toinen pikkuveli muutti sitten takas isän luokse. No mulla oikeastaan sitten alkaisi yläaste ja jotenkin se sama masentunut mieli niin kuin pysy siinä matkassa mukana. Ja mä muistan, että mä olin tosi sellainen rajaton ja villi ja jotenkin semmonen, että mä niin kuin hain tosi paljon sitä rajaa eikä mulle oikein tuntunut kukaan saavan sitä rajaa. Ja yläaste meni siis tosi huonosti, että mä muistan, että mä 1/4 suoritin sitten kesällä, kun muut sai päättötodistuksen ja lähti innolla jatkamaan opiskeluja unelmien ammatteihin, niin mä oikeastaan mulla oli se tosi huono todistus kädessä ja mä olin oikeastaan semmoinen oman elämäni epäonnistuja siinä kohtaa. Oikeastaan sellainen itsetuhoisuus ja sellainen varjosti mun elämää jo tosiaan sieltä tosi pienestä tytöstä ja tytön elämästä asti. No, jossain kohtaa siinä sitten, kun elämä meni eteenpäin, mä täytin 18 ja mä ajattelin, että okei, että nyt on niin kuin tullut se elämän kohokohta ja tää on se hetki, mitä mä oon odottanut. Mä oon 18, mä oon aikuinen, mä saan tehdä mitä mä haluan ja nyt mä pääsen baareihin, nyt on niin kuin kaikki se, niin kuin, tätä varten mä oon niin kuin elänyt tähän asti mun elämää. Ja aika pian mä kuitenkin tuli huomaamaan sen, että ne baarielämät ja ne ei tuo sitä täyteyttä, mitä mä niin kuin hain ja tavallaan sitä apua siihen mun tuskaan, mikä mulla siinä hetkessä oli. Ja muistan tosi monia kertoja, kun kävelin baarista kotiin ja itkin vaan, että
että tätäkö tämä elämä niin kuin oikeasti on, että jos se oikeasti on tätä, niin mä en halua elää. Ja mä muistan niin kuin, tavallaan se itsemurha-ajatus oli niin kuin, tosi usein mulla läsnä, varmaan jo niin kuin, tosi pienestä asti, mutta se tosi usein tuli niin kuin, mun mieleen, että no vitsi, että niin kuin, mä pääsin täältä elämästä pois, mä vaan niin kuin, tappasin itteni. Ja sitten tosiaan tuli 2012 vuosi ja oikeastaan niin kuin, mä olin siinä kohtaa tullut sellaiseen pisteeseen mun elämästä, sit mä niin kuin, tosissani harkittiin sitä itsemurhaa ja mietin, että okei, okay, että nyt mä sen niinku teen ja no jotenkin kummasti mä päädyin sitten kuitenkin käymään vielä seurakunnassa. Mä jotenkin ajattelin, että jos olisi mahdollista, että sieltä seurakunnasta mä saisin jonkun avun tähän mun tilanteeseen. Ja mä menin sitten käymään siellä seurakunnassa. Mä olin tosi skeptinen sen suhteen, että onko Jumalaa olemassa. Ja mä ajattelin, että Jumalaa ei ole olemassa, koska tavallaan se mun lapsen usko oli jotenkin romuttunut silloin ihan täysin. Koska niin kuin, meidän perhe oli hajonnut ja kaikki, tavallaan se kaikki paha, mitä mä olin nähnyt, niin mä ajattelin, että, ei, niin kuin, että jos on hyvä Jumala olemassa, niin miksi se antaisi mun niin kuin, kokea tämän kaiken pahan. Ja siellä oli sitten tuolla Seinojen helluntaiseurakunnassa semmoinen Unique Youth, sellainen nuorten tapahtuma, ja mä menin silloin perjantaina sitten sinne käymään. Ja mä muistan, että mun oikeastaan semmoinen niin kuin, sydämen asenne oli Jumalaa kohtaan silloin, sellainen, että mä niinku tavallaan kovistelin jotenkin Jumalalle, että no jos sä johonakin oot, niin niinku, että no, että näytä nyt, ootko sä jossain. No mitään ei tapahtunut. Tuli sitten lauantai seuraava päivä ja mä sitten ajattelin, että tai jotenkin kummasti se vaan veti uudelleen niinku, jotenkin ne ajatukset, että vitsi, että pitäisikö mun kuitenkin käydä vielä uudestaan siellä seurakunnassa. No mä kävin sitten lauantaina siellä seurakunnassa ja jotenkin mä näen niin kuin nyt jälkikäteen, että se mun asenne oli muuttunut tosi paljon. Mä oikeastaan olin paljon nöyrempi ja mä olin vaan sellainen, että Jumala, että oikeasti auta mua. Että pelasta mut oikeasti. Jos niin kuin jotenkin mä tällaisena vielä kelpaan sulle, niin oikeasti pelasta mut. Ja mä menin sinne sitten eteen rukoiltavaksi ja kaksi pastoria tuli sitten mun jutuille siihen. Ja se oli siis tosi paljon nuoria ja se oli tosi iso tapahtuma. Ja mä en edes tajua sitä, että miten ne kaksi pastoria edes niin kuin sattui tulemaan just niin kuin mun kohdalle ja mä sitten kerroin heille siitä, että niin kuin, tavallaan mun ajatuksista ja niin kuin siitä, että mä oon ajatellut, että mä niin kuin teen itsemurhan ja että mun elämällä ei ole mitään tarkoitusta. He sitten kysyi siinä, että voisiko he niin kuin rukoilla mun puolesta ja mä ajattelin, että no joo, rukoilkaa vaan, että jos se niin kuin jotakin auttaisi. Ja samassa kun ne rupesi rukoilemaan mun puolesta, niin mä kävin sellaista taistelua mun pään sisällä, niin kuin, että ylipäätään, niin kuin, että no kehtaanko mä tulla uskoon ja jos Jumala mulle ilmestyy, niin kuin, että just oli se ajatus, että uskova elämä on tylsää ja se on semmoista, niin kuin, että kehtaanko mä tulla uskoon. Ja mä olin oikeastaan siihen mennessä kasvattanut jo semmoisen roolin ystävien ja lähipiirin kanssa, että mä oikeastaan niin kuin, olin aina semmoinen kova pää, semmoinen, joka keksi kaikki hullut jutut ja niin kuin näin. Ja mulla oli tosi iso kynnys sille, että kehtaanko mä tulla uskoon. No kuitenkin mä siinä ajattelin, että jos mulla on kaksi vaihtoehtoa, että mä tapaan itteni tai mä tuun uskoon, niin oikeasti mä haluan antaa niin kuin Jumalalle mahdollisuuden, jos hän niin kuin mut haluaisi pelastaa. Ja niin mä siinä sydämessäni niin kuin sanoin vaan, että Jumala, että jos sä jossain oot ja niin kuin sä pystyt mut vielä pelastaa ja niin kuin, että mä kelpaan sulle, niin että auta mua, että mä sanon sulle kyllä. Ja siinä samassa hetkessä, niin siis mä vaan niinku koin sen, että Jumala niin kuin, tuli vaan tosi lähelle. Mä sain täyttyä Pyhällä Hengellä ja se oli vaan niin kuin, tosi semmoinen yliluonnollinen kokemus. Mä oon kuullut tosi paljon uskoontulotarinoita, että kaikki ei ole yliluonnollisia, mutta mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä sain kokea sellaisen yliluonnollisen uskoontulon, koska mä uskon, että mä en olisi välttämättä täysin uskonut siihen, että Jumala on todellinen, jos Jumala ei olisi mulle niin, kuin, niin voimakkaasti niin kuin, näyttäytynyt. No kuitenkin, kaikki se siis, mulla oli niin, kuin niin paljon sydämessä vihaa ja taakkaa ja sellaista niin kuin, mulla oli niin paljon katkeruutta, mä vihasin ihmisiä, mä olin tosi semmonen niin kuin vihanen. Niin oikeesti mä niin kuin koin, että siinä hetkessä se otettiin vaan multa pois. Ja oikeesti kun mä kaaduin tosiaan siihen maahan ja sitten kun mä nousin siitä, kun mä olin siinä ensin jonkun puoli tuntia itkenyt maassa, kun mä nousin siitä,
niin oikeasti mun olo oli niinku, mä tiesin, että nyt on jotain tapahtunut oikeasti, että nyt Jumala on mulle niinku näyttäytynyt ja Jumala on ottanut multa sen vihan ja katkeruuden pois, mitä mun sydämellä oli ja mitä mä niinku kannoin mukana. Mä en oikeastaan tiennyt siinä kohtaa vielä sitä, että mun elämä tulee muuttuu ihan täysin. Mä olin elänyt siihen asti sen ajatuksen kanssa, että mä tapan itteni ja mulla ei ole mitään väliä ja niinku kaikkien näiden ajatusten kanssa. Ja yhtäkkiä mä niinku, musta tuntui, että mä niinku näin maailman ihan uusiin silmiin. Ihan niinku multa olisi otettu niinku joku verho pois silmien edestä ja mä näin niinku kaikki jotenkin mahdollisuudet. Ja jotenkin kai mä siihen kohtaan koin jotenkin Jumalan rakkauden ja sen hyvyyden, niinku, että oikeasti mun elämällä on merkitys ja oikeasti, että mun elämällä on niinku suunnitelma. Ja mulla oli tosi monta, mulla oli itse asiassa 3 koulun keskeytystä ollut siinä aiemmin taustalla. Ja sitten mun uskoontulon jälkeen niin mä oon saanut niinku 2 koulua käytyä loppuun. Ja ne on ollut mulle itselle sellaisia todistuksia, että oikeasti Jumala antaa mulle voimaa niinku niihin niinku arjen haasteisiin ja oikeasti niinku kaikkeen, mihinkä niinku elämä mua vaan vie. Ja tosiaan siis ehkä hulluinta on se, että Jumala on niinku kääntänyt sen kaiken, mitä mä oon niinku saanut tai niinku joutunut kokea elämässä niin niinku voimavaraksi, että mä saan nykyään tehdä erityislasten kanssa töitä, mä saan käydä mun isän kanssa Vaasan vankilas pitämässä tilaisuuksia, ja niinku, siis Jumala on kääntänyt sen kaiken, mitä mä ajattelin, että oikeasti tästä ei niinku tule mitään ja kaikki on pilalla, niin Jumala on kääntänyt sen niinku mulle voimavaraksi ja oikeasti antanut mulle uuden suunnan elämälle. Mä toivon, että tämä video on saanut jotenkin puhua sulle sitä, että niinku, ikinä ei tule sellaista tilannetta, että sä olisit jotenkin liian huono tai jotain Jumalalle, vaan oikeasti Jumala rakastaa niin mielettömän paljon meitä jokaista ja haluaa meille pelkkää hyvää.